1951 Toivo Kärki sävelsi ja Reino Helismaa sanoitti. Ja levyn toisella puolelle tuli, mikähän sen singlen toinen puoli oli, mulla on se jossain yläälläkin, mutta tuolla se on paperissa. Lännen lokarin peli -niminen kappale. Ja sitten siihen levyn kanteen tuli semmoinen tarra, että näistä elokuvista tuttu. Eli nämä kappaleet oli elokuvasävelmiä. Ainoa semmoinen pieni mutta siinä oli, että käsikirjoituksia ei ollut vielä aloitettu edes kirjoittamaan, eikä tietenkään elokuvan tekemiset. Elokuvat tehtiin vasta 52 ja 53, mutta silti niitä mainostettiin sillä, että elokuvasta tuttu lentävä kalakukko. No Esa Pakarinenhan tästä teki tästä kupletiksikin sanotusta kappaleesta tunnettu jo ennen elokuvaa. Eli se markkinointi oli kyllä aika, sanotaanko, että aikaansa edellä myöskin siinä mielessä, että aikaansa edellä oli myöskin niin kuin elokuvasta. Itselläni aikoinaan, kun tätä rupesin noin niin kuin ammattilaisen silmin katsomaan tätä sanotusta, niin pisti silmään yksi asia, ja se oli se, että Reino Helismaa olisi tehnyt heti ensimmäisessä säkeistössä riimivirheen. Mutta sitten kun mä sitä vähän itse kasvoin ja ymmärsin asioista vähän enemmän, niin tajusin, että Reino Helismaa, lahtelainen, Jyväskylässäkin hetken asunut ja sitten helsinkiläinen, että hänellä ei välttämättä Savo ollut ihan 100% hallussa. Ja hän oli tehnyt sinne sellaisen riimiparin, kun kaikki sinne ryntäs kun motti mettään, eipähän se toki jättänä kettään. Tämmöinen keskisuomalaisessa se menee just noin. Mutta savolaisethan ei niin sano, vaan ne sanoo mehtään. Eikö niin? Tai te sanotte, me sanomme mehtään. Ja Esa Pakarinen on sitten tässä oikaissut sen, ja sinne jää tää tämmönen puoliriimi, joka varmaan piti Reino Helismaata täydellisyyden tavoittelijana monet yöt valveilla, että tämmönen sinne on levitetty. Motti mehtää ja eipä jättänyt kettään. Sanotuksessa on myöskin paljon semmoisia asioita, mitä kuorolaiset miettii, ja minäkin mietin, että mitä hän tarkoittaa. Pyöreä puukin siinä vaihto jo kättä. Sanooko mitään? Viinapullo, aivan oikein. Pöytäviinapullo vielä. Tikkuviinaa. Sitä ruvettiin jatkosodan jälkeen tekemään sellujätteestä sitä pöytäviinaa, tikkuviinaa. Ja sitten siihen Englannista loppui alumiinikorkkien tuonti maahan, niin siihen tehtiin puusta vielä korkki. Se oli puukorkkinen tikkuviinapullo ja se oli pyöreä puukin, siinä vaihto jo kättä. Ja tässä on paljon semmosia suorastaan niin kuin veret seisauttavia riimipareja. Mutta ehkä me nyt ei niitä ruveta analysoimaan sen enempää. Immeisten kun maahan immeiset tuopi, aamusella vettä kallasta juopi. On kyllä semmoinen, että menee, oi, kylmät väreet menee. Mutta koittakaa pysyä taas perässä. Myös te.